ja oikein paljon tervetuloa että Lord of the Rings The Return of the King pelannun pariin, jossa viime kerralla vedettiin Gandalfin kanssa oltiin Minas Tirithin ensimmäisessä kentässä täällä muurin päällä. Ja nytten jatkamme Samin, Frodon ja Klonkun kanssa matkaa, menemme Hämähäkkiluolaan, joka on Shelob's Lair nimellä kulkee. Ja tämä on kenttä, mitä minä olen kuolemakseni pelännyt pienenä. Ja näette pian miksi. Gollum's treachery may yet be the ruin of our plans, but only guide Frodo to his doom. You don't see it, do you? Just ruby eyes. He's leading us into a trap. Once the hobbits is Yet always, hope endures. No niin, nyt meillä on onneksi ainakin se Frodon miakka käytössä, että tämä nähdään, koska yrkkä tulee. No niin, on kumpa suunta katos vähän, mitä taas löytyy. Mä en olenkaan... Minä autan sinua, Frodo! Mä en olenkaan tiedä, mitä reitti tässä niin pitäisi mennä. Nämä häkkää, terve! Terve, terve! Nämä hämähäkit eivät minua pelota, mutta nämä, mitä tässä lattialla menee, niin... Nämä minua pelotti ihan jäätävästi, kun mä olin pieni. No on niin siis... Oli ihan jäätävän ällöttäviä. Ja ne tappaa ihan niinku sekunneissa, jos sinne astuu. Että siis tota... Sitä minä pelkäsin pienenä sen. Ja tämän pelin takia itse asiassa mulla on lievä hämähäkki pelko myös, että kiitos peli, olet hienosti antanut lapsuuden muistoja minulle kyllä. Niin katos, mitäs suuntaan mennään, siellä on ainakin hämähäkki, jää, takoissa olla perfektillä saatiin, jes. Ja kukaan ei minua pysäytä, ei ainakaan hämähäkit pysäytä minua, koska minä haluan nytten once and for all kill all the spiders in the world. Tuonne meni joku hämähäkki, mennään sinne seuraamaan. Ui, siinä on tollasii heti lattialla. No niin, täällä löytyy tällainen niinku expapullo. Jee! Hämähäkkejä on, ja tippuu katosta! Se olisi niinku tosi hieno, jos oikeassa elämässä olisi niinku näin isoi hämähäkkejä. Se olisi niinku ihan mahtavaa. Tykkäsin tosi paljon siitäkin. Vitsi, tää on muuten heikko tää. Tai siis tää Sam ei oikein niinku kovin tehokkaasti näitä hakkaa näitä hämähäkkejä kyllä, että... Tämä ei ole kovin hyvä tyyppi tämä Sam kyllä. Sam ei nyt osaa. Hyi herra jumala, te olitte nyt tolleen. Missä te olette siinä. Okei. Okay. Sä te olette siinä. No sitten mennään tänne. Okei, okay, hyvä. Hyvä, hyvä. Not so bad. Oh Sam, please find me. Minä löydän sinut kyllä, Frodo. Saatin perfect modekin. Bum bum. Kyllä tämä tekee tempun. Kuolis nyt hämähäkki sinä sida. Jes, hyvä. Okei. Okay. Ja sitten tässä on tällainen hieno juttu, että noin hämähäkit tukki koko tien, niin se pitää heittää tämmönen tulijuttu sinne. Mutta ainoa huono puoli siinä on sit se, että toi tulikin sammuu välillä. Tai sitten aina tietojen kuluttua, että sitten sinne jää jumiin sinne keskelle, ettei pääse pois. Se on niinku varma kuolema sitten siinä, että tämä on kyllä hieno peli. Hieno pelottaa peli. Kuolet sinäkin. No, tässä on kyllä aika helposti perfect mode, kun ne kestää noin hämähäkit niin kauan. Tappaa, niin sit se ehtii saamaan ton perfect moodin päälle, niin... Se on kyllä hauska. Ai, toikin tappanu, okei. Okay. Enpäs tiennyt sit sitäkään. No niin. Täällä on örkit on juhlimassa siellä, mutta... Minä menen tänne piiloon. Koska minulla on hyvä idea. Minä katsos voin tehdä sellaisen... Tempun, että Hetkinen... jotenkin mä muistan, että nyt mä muistan mitä spiitiä. Tapetas toi hämähäkki tosta eka. Noin kun te juhlitte siellä vähän aika, ette kuule ollenkaan, että täällä on hirveä sota menossa hämähäkkiä vastaan. No, mutta tässä on tällainen hieno, niin mä voin heittää sen tonne. Ja sitten tulee vahahaha, boom, die you fools. Ei se joku kuoli siellä pari kyllä. Niin. Mä tuun tappamaan tätä, ai tää ei oo sielitkin joilla. Noin. Pum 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 pum. Suokin on sielit, noin. Täällä on kauhea örkkien taistelu menossa. Mutta minä tapan kaikki, sain level upinkin samalla, yeah! Noin. Sitten tää on tällaisia ihme tulipurkkeja, mitä voi kaataa niinku näin örkkien päälle. Mutta noissa on se huono puoli, ne pystyy kaatamaan ihan mistä suunnasta vaan. Mutta sinne kaatuu aina
tota tiettyyn suuntaan. Eli siinä voi tapahtua niin, että sä kaadat se om itteäs päälle, niin tota, se ei oo kovin kivaa. Tota, sut se Aisa väistellyt näitä, no voiks mä sit heitä tän sua päin? Haa, boom, no niin hyvä, voin. Yes. He's dead now. But Sam is not dead. Se on pelottaa, että täällä tulee näitä hämähäkkejä jossain taas. Tai ei tullut, täällä on örkkejä. Örkkejä täällä hämähäkkien kanssa pitämässä hauskaa. No sit lävisä, boom. Boom. Tuotte siellä, mutta mä voin heittää nää tänteen päin. Piu, mä saman tiputan tonteen niskaan. Ei kuollut hirveästi porukkaa, mutta kuoli nyt vähän se, oh Sam, please find me. Minä löydän sinut kyllä, Frodo. Mä en tiedä, miksi onko se jossain jumissa jossain tai jotain, mutta tota, en tiedä, mitä sulla on käynyt. Mennään sitä ennestä vaikka. Mä oon hämähäkkiä lisää, okei. Okay. Ehkä mä tappaa jonkun cooper? No niin, ei ainakin yhden tappaa vielä perfect moodilla. Pum, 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 pum. Vitsi, kun ei nää, tässä ei taas ihan Ui. Get away from me. Kuka sut yrittää raiskata, Frodo? Ei mitään hätää. Ai. No okei, okay. Tapetaan sit ihan nuolilla vaan, koska taisi näillä tikkareilla. Piu. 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 Tää on taas niinku, että yksitellen pitää heittää, koska se tuottuu aina noita. Heitä. Yes. Sinä sitä vielä. Heitä, kuole. Hei, hyvä, yes. Niin, mihin suuntaan? Aiku jaa, toi oli vaan. No, heitän toi nyt tonne sit sitä sua päin. Noin. Okei, mutta toi oli vaan toi, missä pystyi tappamaan noin sillä olevat tyypit. Että se ei ollut siis mikään sellainen paikka, että mistä pääsee eteenpäin. Se on hyvä tietää se. Että siitä ei pääse, se on hyvä tietää, että sit pääsee eteenpäin. Niin, kyllä se on hyvä tietää, että ei pääse eteenpäin sieltä. Taas tuli healthia, jes, kiitos, hämähäkki. Siis mä en näy yhtä taas, mutta tuli hän pikkuhämähäkki kasoja jostain taas sieltä enää. Okei, okay. Mä muistan, mennä tänne ylös. There he is, ai moro. Pum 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 pum. Kuole, ehtiin tappaa sut vielä, mitä toi tekee? Se sorruttaa ton niitten niskaan, hyvä. Bye bye, saaks mä niistä expoa? En saanut esikettä kuitenkaan feeriä, joo. Eiku sain excellentit, sain, hyvä. Yleensä noista aina feerit, jos tuota tappaa tollatti niitä tyyppejä. Mutta se on kiva, että saatiin excellentti. Kyllä se mulla kelpaa. Hämähäkkiä! Spiders everywhere! Spiders trying to kill me! Oh no! Mä en näe taas yhtään mitään. Perfect modi tulee ainakin, se on kiva. Ja mä en tiedä, miten noikin pystyy pärrimään mun isko jotenkin jännästä tosta nuolet talten kuitenkin. No, nuolet, no niin hyvä. Tai tikarit siis taas. Oh no! Herra, onks toi nyt sitten Selobbi? Onks se on niinku Frodon se raiskaja? Minä auton sinua kyllä! Kyllä minä löydän sinut, kyllä Frodo, ei mitään hätää. Sam on tässä, Sam kyllä taistelee vähän näitä örkkejä vastaan, että voisit olla vähän hiljaa siellä, koska se vähän häirit, että sinä minua huutelet aina sieltä. Mitäs täältä löytyy ainakin hämähäkkiä, eli sä et tuu niin pikkuhämähäkkiä onneksi pitkä aikaa. Niitä on paljon vähemmän tässä kentässä kuin mä muistin, paitsi nyt sinne laitaa tulla. Täällä on jotain mustaa siellä näkyy, eikö se on vaan seinä. No joo, sieltä tulee noita hämähäkkejä. Kiva juttu. Mutaan sinne se heitetään, pitääks mä heittää toinen sinne perään heti? Joo, pitää. No, että päästään tästä menemään läpi. Kyllä minä menen pois, tai no en minä menen pois, vaan tota se sun raiskaajas varmaan pitää mennä pois. Onko se Gandalf siellä? Gandalf vähän käyttää velhon voimiaansa siellä ja ei mennä varota vaan, ettei hyökkäyksen tiimellyksessä mennä tonne hämähäkkiin keskelle. No niin hetkinen, mutta tässä pitää niin, että toi pitää heittää kattohon noin. Sun pitää siitä mennä niinku tänne. Mä voin heittää tosta ja polttaa ton tuolta noistakin pois täältä. Nein. Tää pystyy vissiin kiertää täältä ihan joo. Hyvä. Oi herra jumala, mä säikähdin. Hyi. Mä säikähdin ja mä kävelin sellaisen ihme musta hämähäkki kasaan. Die you little scum. Varoita, ettei nyt joudu tonne hämähäkkien luokse, tonne pikkuhämähäkkien luokse. Pum pum pum, varo, älkää meillä mennä, ei mennä sinne pikkuhämähäkkien luokse. Tapan nyt se siitä vielä. Noin hyvä. Noin. Ja no, toskin osaa taas helttiä jostain. Ai, örkki, terve. Sulla on shieldkin sulla. Noin.
Mutta minä en sun sieltä välitä, koska minä voin tappaa sen ihan helposti. Sitä boom, yes, kuudi. Kuud. Mitä sitä tekee? Okei. Okay. Mä en tiedä mihin se heitti. Okei, se heitti tuolla se, ui! Että saada toi hämähäkki. Nyt ne taas menee tosta kiinni. Mun pitää tonne ylös mun muistakseni mennä. Hetkinen, nyt noin meni tosta kiinni, niin voidaan avata toi tosta takaisin. Noin. Tää on se paha kohta, kun tässä niinku nää ollenkaan, missä ne mustat hämähäkit on. Okei, terve, että tulitte tänne minun luokseni. Se on ihan kiva, että tulitte minun luokseni, mutta minä en halua teitä tänne minun luokseni. Pah! No, mitä te nyt? Mä parrin sit teille, koska te parritte mua koko aika. No, mitä te nyt? Ei tällaista hämähäkit voi pärri. Jos ne niinku pärri niitä noilla raajulla, niin kyllä mun pitäis niinku miakalla niinku saada ne tuhottua ne niitten raajat sieltä ihan vaan niinku, vaikka ne pärriskin, mut en tiedä, se on tätä pelilogiikkaa. Mitä se puhuu kielillä nykyään? Kyllä se on varmaan kiva, kun joku Gandalfin raiskaa tai. Mun muistaakseni tuossa kopissa tuli niitä jotain vihollisia. Vai tuleeko ne vasta sit, kun mä pääsin tonne alas? Katsotaan, mennään. Alaspäin. Taitaas teidät hajottaa siitä. Ja ei tässä näe yhtään mitään, mutta kun mennään tuolla tulta kohteesta, mennään vaan suoraan eteenpäin, näin. Okei. Okay. Mitäs teet tosta? Hajaantukaa. Miks sä oot sit no tulee sieltä, no niin. Piu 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 piu. Niin, kuolkaa. Se olisi hienoa, jos nää näin, niinku, noitten nuolet vois suoraan kimmottaa niinku sellai takaisin, että niinku, et pystyt niinku tosta vaan niinku kimmottamaan sit niinku lentee sitä päin, niin se olisi kyllä hieno. Se niinku kunnon sellainen hieno Star Warsin noita valo mitä pistooleita niinku niitä kimmotetaan niillä valomiakolla, niin se olisi niinku yhtä kivaa niinku tällä vaan kimmotella. Ai jo elin sille on aika nimaa. Okei. Okay. Eiku niin onks toi se ihme mitä se puhuu siellä, onks se tota sana miten se saa sen tota sen ihme pullon mikä hohtaa pimeessä niin sen niinku toimimaan mä en muista. Okei, mä kuolen kyllä ihan pian, tos kiva, jos ne antais mulle vähän helttiä jostain. Mutta ei mua, en mä mitään helttiä kaipaa. En minä olen HC-pelaaminen. Miten se nyt vois antaa pientä helttiä, hei, miehet, hei. Minä olen täällä. Minä olen täällä teidän luonne. Checkpoint tuli onneksi hyvä. Niin kyllä. Kyllä se on. Hieno näköinen. Voinko mä niinku ampu sehän tällä, ettei en. Come on you felt! Olisiko kiva saada sehän vähän noita helttejä, koska tota. That's right, yes, that's very right. Smiju vaan, no niin, hyökkää, mä parrin sit, tick. Tick, no ei sit mulla, eiku, nyt mulla on vapa vaikka. Kun sä perääntysit taas perhana hämppy. Hämähäkki, hei, älä murise vaan taistele. Tai siis älä taistele vaan, anna mun hyökät sua vastaan. Pum. Taas tonne, älä sinä mene karkun kuulemies, minä ammun sut sitten näin, piu, oip, mä oon tehnyt sen, oon mä sen vähän damake tehnyt, ai, no se tekee mulla kyllä ihan tarpeeksi damakea nyt niinku muuta, mistä kun sä peräännyt tolle älätä, sitten sä tulet vaan niinku eteenpäin hyökkäämään, sit sä oot niinku nopee, niin, niin, tapas se, no niin, hyvä, siitä niin, hakka, ai, oi. Oi. Perään on vaan. Oi. No niin, löstä. No niin, yes. Siitä niin, siihen päähän suoraan. Niin mahtaa tuntuu hyvältä nyt. No niin. Se juoksi karkuun. Se meni sinne karkuun. Onks mä niinku heittää sua näin vaan? Oi, mut te tulitte tänne näin. Oi joo, sä hyökkäät, hyppää mun päälle sit sieltä. Joo, kiva. Onneksi saatiin checkpointti tosta noin. No niin, sehän meni yllättävän. Miten mihin se nyt sitä iski? Se on häntää vaan, okei. No, nyt se ei ole ainakaan pää. No niin, ai, nyt sä et karkuun, noni. No niin, nyt tulee pikku hämähäkki. Sit täytyy varoa, kun se hyppää meidän niskaan toi hämähäkki tuot heti suoraan. Nyt se sit hyppää heti tänne näin, okei, se vaan, niin siellä vähän aikaa täytyy pitää koko silmät tarkkana, tapetaan nää tästä pois äkkiä ennen kuin
Toi hyppää sieltä, hyppäsikö se nyt? Ei se vielä hypännyt sieltä onneksi. Mä katsoin, että se olisi jotenkin liikkunut jonnekin tai jotain. Okei, tarvitsen nyt teidän täkkiä sitä ennen kuin se hyppää meidän niskaan sieltä. Noin hyvä, nyt se tulee. Noin sä et siihen maahan, ylös. No niin, niin kyllä, minä tapoin sun lapses. Ja nyt minä tapoin sut kyllä, ai. Meneekö taas sinne ylös vai? Joo, sinne se menee. Tuleeko taas hämähkää? Wii, sieltä lennetään kunnon Spider-Manit lentää sieltä. Joo, kyllä nyt Sammy on hyvin vihainen. Sammy leikkaa teet kaikki ja... Kyllä, Sam on vihainen, koska Frodo on kuolemaisillaan siellä. No nyt se hyppääkö se? Eiku, mitä se tekee? Joku tuolla liikkuu ainakin. Vaihtuiko se taas paikkaa tai jotain, mut... En tiedä. Perus mode, yeah, level up, yes. Olen opettu teijät, pikkuhämäkin tästä näin. Kuoleks nyt kaikki? Mä tiedän. Joo, ilmeisesti. No ei, sä et sä kuolit taas siihen, niin mä voin taas hakata sua niinku tässä näihin aikuis... Ai! Ai! Noni! Jalka pois! Mene pois, tyhmä, ai! Nyt se on aina vähän helttiä, noni. Niin, what you gonna do, älä kipittele siellä, älä kipittele, niin saat kyllä niin nopea, saat, ai, saat kyllä niin nopsa, saat kyllä nopsa polkupyörä, ai, kyllä sä nyt kyllä kipittelet siinä siellä, niin, kiipettää sinne ylös. Heros, Mr. Little Spiders, hello, welcome, bye, die. Mä en kyllä tiedä, nyt se ei hyppäsi hämäkki sieltä suoraan, että oliko se sitten joku niinku buki vai hyppääkö se sitä aina randomilla, että koska se hyppäsi, että tota, koska silloin eka kerran se hyppäsi niinku suoraan sieltä heti kun se meni sinne, että tota, en tiedä kyllä. Jännä juttu. Voisi joku näistä kyllä pudotella vähän helttiäkin mulle, että ihan varmuuden vuoksi vaan kyllä, olisi heltti kyllä mukavaa. Pum. No niin, perfect mode taas tuli. Pum. Perfect. Jee. No nyt se pää. Sitten taas. Lyö. Ai. Ei sit. Rising Revenge siitä, no niin hyvä. Noin. Pari. Noin, lyö. Pari. Ai, nyt sä taas kipittelemään. Vai kiipeeks taas sinne? Kiipee se. Se on ihan pikkasena helttiä jäljellä. Toivottavasti mä saisin nyt joltain näistä lisää helttiä näiltä tyypeiltä. Koska siis, nuokaa. Minä en halua taas kuolla olla tätä bossia alusta. Tämä ei ole mikään minun lempibossini kyllä. Tai no itse asiassa mä en tiedä, onko se mun lempibossi, koska tää ei kuitenkaan tässä... Tää ei kuitenkaan niin hirveen vaikee nyt tää bossi. Tota, kyllä tää ihan mukava bossi kuitenkin on. Tää ei voi kovin kiva kenttä sinne, koska mä en tykkää hämähäkestä, niin sinänsä tää ei oo niinku kiva kenttä, mutta tota... Tää ei oo bossina mikään niin hirveen vaikee ainakaan. Sais nyt nähdä, että mä ainakin haluaisin lisää noita helttiä. Koska mä muuten kuolen tänne, jos se nyt hyppää mun niskan se iso hämähäkki tuohon, niin mä kuolen kyllä siihen sit heti suoraan. Ettekö se nyt vois antaa mulle vähän jotain helttiä? Yleensä te ootte aina antanut mulle helttiä. Mä en sit tiedä, voiko tässä bossissa ne antaa mulle helttiä, onko ne vaan ottamassa multa helttiä pois. Ainakin pian nyt kuolee, sit näin kun noin pari tosta vielä. Noin, sit sinäkin vielä sitä. Noin, nyt se hyppää, ai! Finish it. Kuole nyt, jes, hyvä, oliks se tässä? Jes, näyttäis ainakin siltä. Come back, you! I'm not done! Mr. Frodo! It's Sam, wake up! Not asleep. Dead. Looks like old Shelob's been having some fun. The little filth will wake up and wish he'd never been born. Take him back to the fortress. No niin, siinä päästiin mun inhokikenttä läpi, tai yksi inhokikentistä, tai mitä mä oon niinku pelännyt pienenä. Eitä kyllä mun inhokikenttä sinällä on, tää on vaan siitä älyttää, että mä inhosin niitä pieniä hämäkkää inho oikeastaan vieläkin. Saatiinko me, ui juman kautta me saatiin perfektejä paljon. Joo, saatiin luonnollisesti perfect ränkki. No niin, kuutoselvelle päästiin, katsotaan mitä löytyy sitten Samille uusia iskuja ja kaikkea kivaa. Me saatiin toi ihme cloak-juttu, mutta sitä me ei voida, kun me ollaan otettu niitä muitakaan. Sitten kun linkki mulla täällä nyt oikeesti mitä hirveen hienoa. Tossa on toi, no sitten otetaan nyt ainakin healthia lisää. Poison daggers, joo, olisi paremmat nuolet on aina kivoja.
No niin, tonkin voisi sitten ehkä ottaa. Okei, sitten täällä ei oikein mitään muuta varmaan. Joo, otetaan sitten se. Voidaan ostaa itse asiassa kaikille, joten nyt kun meillä on Samille niin paljon turhaa expaa, niin voidaan ostaa nyt ainakin toistossa niin kaikille vaikka. Ostan kaikille toi, mä nyt ostin se turhaa Samille nyt erikseen, mutta mulla on niissä expaa nyt niin paljon, niin ostan sen kaikille suoraan nytten, niin saadaan vähän käytetty sitä expaa siihen, mikä niin tauko kombo. Onko siellä jotain hyvää, mistä on hyötyä? Ei. Onks meillä 12 tonnilla jotain kivaa ostettavaa vielä? Attakin uruk. No en mä jaksa noita linked moveja. Mä oon päässyt tän pelin läpi ilman linked moveja normaalillakin, niin kyllä mä nyt sen pääsen easylläkin ilman linked moveja läpi. Katotaas. No ostetaan toi sitten, kun mulla on sitä expa. Sit voidaan ostaa sit se suoraan sit se parempikin täältä. Onks se, ei ole tuolla. Tossa. No. Nyt meillä on käytetty kaikki hyvin. No niin, päästiin tuo kenttä läpi ja enää on 4 kenttää jäljellä. Joka on, ei kun itse asiassa 5, joo, koska Pelennorfieldsia me ei olla vielä tehty. Mutta nyt avattiin näille, että seuraavaksi mennään Frodo näiden kanssa Sirit Ungoliin, mutta ensi kerralla osassa mennään tänne taas kuninkaan tiehen täällä Legolaksen, Gimlin ja Aragornin kanssa mennään Pelennorfieldsille, joka on semmonen kenttä, että mä en hirveesti muista, että tätä kenttää mä oon varmaan pelannut vähiten tässä pelissä, tai sit seuraavaa kenttää. Mutta tulkaa ensi kerralla, kun lähdemme Pelennorfieldsille. Tässä on sitten ensi kerralla tosiaan, ja siinä sitten se on moi moi!